Tervehys! Ja minä olen Lähderinten Pekka ja minä olen tältä Kiuruvedeltä, Kiuruveden hyvinvointikeskus Virtalähde yrityksestä ja tulin näyttämään hieman, miten liikettä otetaan kroppaan, kun siellä metsässä rehuessa saattaa vähän hartiajumia, niskajumia ja keskivartaloon tulla aika kovaa rasitusta, niin saadaan vähän hellitettyä niitä pahimpia pinteitä sieltä. Tärkeintähän on muistaa ergonomiset työasennot. Ainahan se ei tietenkään ole mahdollista, mutta semmonen ylipäätään, kun pitää kropan hallitusti kasassa, eli keskivartalo on hyvin hallittuna, hartiat on ylhäällä, eikä lösähetä siihen työasentoon päälle, vaan pyritään nostamaan aina se kroppa suoraksi, kun tekee töitä. Ja pahin hommahan tietenkin niskalle on sitten se, että te katsotte enemmän alaviistoon koko ajan. Tämähän on nuorison ongelma myös sitten siinä kännykän kanssa nykyään, mutta me tässä hoitaessa näitä mehtähommia, niin kannattaa myös huomioida sitten sen niskan ja pään käyttö silläkin puolella. Okei, lähdetään ottamaan ihan muutamia perusliikkeitä, millä pystyt aukaisemaan sitä kroppaa, eli tehdään semmoinen lyhyt väliaikaveryttely niille lihaksille. Voit aina siinä metässä työskennellessä niin sammuttaa laitteen, laittaa sen siihen sivuun ja sitten ottaa pienen jumpan siihen. Saat veren kiertämään sinne lihaksistoon ja sitä kautta sitten sulla taas paremmalta tuntuu siellä kropassa ja voit jatkaa sitä hommaa. Eikä semmoisen tarvi kestää kuin 5 minuuttia ja oikein hyvin pystyy sitten sen jälkeen lähteä taas hommia tekemään. Se ei ole 5 minuuttia siinä päivästä pitkä aika. Yes, elikkä siitä menee laite sivuun ja sitten lähdetään ihan perusliikkeestä liikenteeseen. Eli aloitetaan tuolta hartialinjasta, lähdetään pyörittelemään rauhallisesti, saadaan sitä verenkiertoa, liikettä tulemaan sinne hartia-niskaseudulle. Ja ihan varovaista pyörähtelyä käsillä. Lämmitetään vähän niitä lihaksia ensin. Ja tietenkin kannattaa tässä vaiheessa vaihtaa myös välillä suuntaa. Ja ennen kuin lihakset on lämpimät, niin siellä saattaa pyörittäessä ja ruveta tuntumaan semmoista uupumista, mutta älä huoli, otetaan vähän rentoutusta sinne käsiin, heilutellaan turhat painot pois sieltä. Sitten näytän vähän semmoisen hassun liikkeen. Tää on muuten hyvä liike myös sitten, jos tuntuu, että sormia ja käsiä kylmää. Elikkä nostellaan hartioita tuonne korviin päin. Ja tarkoitus on pitää kyynärpäät kiinni, eli lukossa, ja sitten lähdetään nostelemaan. Tää lämmittää hyvin tuonne hartiaseuvulle ja saapi sitä lämpöä sinne mukaan. Jep, hyvä. Eli nyt voi siinä vielä ruveta pikkusen kokeilemaan, että onko se pyörittely keventynyt. Näitä kannattaa sitten myös tehdä vähän pitempänä settinä. Sitten on hyvä lähteä aukaisemaan tuolta lapojen seudulta sitä kroppaa. Eli lähdetään ihan harrastamaan tämmöistä lyöntiä. Otetaan tuonne viistoon, eli saadaan venytys sinne lavan seudulle ja molemmin puoli. Ja nyt on myös tärkeää, että teillä on tukeva asento. Jalat on hyvin laitettu ja ette ole tönkköjaloilla eli polvet lukossa, vaan nyt pitää selvästi sitten saada sitä joustoa sinne jaloille. Ja sitten molemmin puolin. Ja katse seuraa aina sitä nyrkkiä. Ja hyvää vetoa tulee aina sitten sinne lavan seutuun, hartian seutuun. Ja näitä voi ihan hyvin ottaa vaikka semmosena minuutin settinä aina. Niin saapi sinne sen pitempiaikaisen liikkeen. Ja sitten vaihdetaan nyrkkeilyn puolelta tuonne koukkuun. Taas saadaan sinne hartiaseudulle hyvä liike. Tässä kannattaa varoa, että ei
Nekka Amman nenä on muuten selällään siellä sitten. Ja sitten voi myös vähän vuorotella liikkeitä. Selvästi rupeaa jo lämpöä tuntumaan mulla tuolla lapojen seudulla. Ja vielä toinen kiekka siihen. Ja koko ajan polvet on joustavana. Ei laiteta lukkoa, vaan pysyy tasapaino hyvässä. Jep, hyvä. Nyt ollaan saatu vähän lämpöä sinne yläkroppaan. Nyt lähdetään vähän pienillä venytyksillä aukaisemaan sitä. Eli laitetaan kädet yhteen, kyynärpäät yhteen ja sitten aukaistaan rintarankaa ja mennään takaisin. Selkä menee pyöreäksi tänne, kun ollaan etuasennossa, ja sitten rinta eteen pyöreäksi tässä. Ja näitä vaihdellaan. Ja rauhallinen liike, venytys, pieni pito tuolla aina päässä. Saadaan se venytys perille. Tulee lavan seudulle, hartian seudulle, tässä hyvä liike. Ja rintaranka aukeaa tässä oikein hyvin. Sitten jos tuntuu myös rintarangassa hieman sitä lukkoa, niin pystyy aukaisemaan tuonne rintarangalle, hartiaseuvulle. Voi ottaa joko puusta kiinni tai sitten ihan käsi pystyy ja lähdetään kääntämään kroppaa. Vähän tämmönen keihää heittäjä asento tulee. Käsi pysyy samassa, yläkroppa taipuu, lantio seuraa mukana. Ja pienellä pumppausliikkeellä kun tekee, niin silloin siihen tulee se verenkierto mukavammin mukaan, eikä lähetä liian rajusti vetämään sitä liikettä. Ja samaa tietenkin toiselle puolelle. Pidän omaa kättä tässä kainalon tyvessä sen takia, että tunnen sen liikkeen ja saan piettyä ryhdin parempana. Jes, molemmin puolin ollaan tehty. Sitten aloitetaan pikkusen myös rintarangan aukaisua tuolta ihan kädet laittamalla taaksepäin. Otetaan kiinni molemmin käsiin ja työnnetään rintaranka eteen. Ja kädet vetää samanaikaisesti maata kohti. Ja tässäkin voi pienellä pumppausliikkeellä tehdä tämän liikkeen vähän paremmin. Toiselle puolelle käsistä kiinni, selkä pyöreäksi. Ja edelleen on jalat pienessä koukussa. Ja kun pitää hartioitten levyisen haaran jaloilla, niin pysyy tasapaino paremmin pystyssä. Vielä sinne kerran mennään. Ja näitäkin voi ihan hyvin vaihtaa aina. Ja jos minuutin jaksona tekee tai vaikka 10 liikettä molemmalle, niin tulee aika hyvä liike sinne. Sitten saadaan vielä tuonne niskalle enemmän vetoa. Niin taas otetaan omasta kädestä kiinni. Ja sitten lähdetään vetämään tätä kättä alaspäin. Ja sitten vedetään päätä toiseen suuntaan. Eli pää kääntyy toiseen. Ja kättä vedetään alaspäin. Tänne tulee tosi hyvä venytys, joka auttaa sitten sinne niskahartiaseuvun alueelle. Ja samalla lailla toiselta puolelta. Otan tuosta ranteesta kiinni ja sitten lähdetään vetämään. Tosi hyvin aukassee tuolta, tuntuu oikein kun lähtee veri kohisemaan. Sittenpä se alkaa vähän vetristymään nuo hartiat. Yläkroppaa voi ihan hyvin pyöräyttää pari kertaa yli. Näin. Sieltä saattaa muutama rusahus selkärangasta tuntua. Ei varmaan kuulunut sinne asti. Mutta jälleen hallittu liike, keskikroppa tiukkana. Eli on tarkoitus, että vatsalihakset pitää sulla sen yläkropan kunnossa. Eli ei lähetä mihinkään lysyasentoon, vaan nostetaan taas rinta eteen selkä suorana. Ja sitten viimeistellään vielä pieni
käsien pyörittely selvästi on nyt jo auennut. Mullakin nää artialin ja paljon vetreempää liikettä tulee käsien pyörittelyssä. Paljon nopeampaa, ei tunnu yhtään semmoista painetta enää siellä. Pieni ravistelu siihen vielä. Ja sepä on sitten siinä.